ja siihen lisäksi zyyrihiläistä lihapataa. Aloitetaan sveitsiläisestä röstistä. Tarvitset 4 perunaa, kuori ne oikein hyvin, raasta valuta. Ne pitää olla oikein kuivia. Sen jälkeen ne siirretään pannulle, sinne lisätään suolaa, mustaa pippuria, muskottipähkinää. Tee siitä tiivis kakku ja katso niin, että reunoille ei jää yhtään noita ylimääräisiä perunoita paistumaan yksikään, sillä he palavat. Lisää sinne nokare voita ja anna se paistua molemmin puolin noin 6-7 minuuttia, jolloin kyllä huomaat, että peruna on kypsä. Sen jälkeen siirrä tuo ruskettunut röstiperuna sivuun ja teemme zyyrihiläisen lihapadan. Nyt on rösti valmiina. Jätetään se hetkeksi lepäämään. Zyyrihiläiseen lihapataan me tarvitaan hyvä possun lihaa isoina lohkoina. Me tarvitaan sinne sipulia, valkosipulia, jauhoja, tilkkaviiniä, ruokakermaa ja sieniä. Mulla on tänään kantarelleja. Paistetaan ensin lihat. Anna niiden ruskistua 2-3 minuuttia per puoli. Älä kääntele tai heiluttele. No niin, sitten kuulotellaan sipulit, valkosipulit ja sienet. Sen verran, että ne tulevat mukavan pehmeiksi. Lisää jauho. Ja sitten teemme kastikkeen. Eli jauhojen jälkeen tulee loraus viiniä, noin desi, 1,5. Ja sen jälkeen lisätään kerma. Lopuksi nopeasti kuumalla voirasvaisella pannulla lämmitetään rösti. Ja tuolla on meidän zyyrihiläinen kastike valmiina. Siitä tarkistetaan maku. Ja siinähän se zyyrihiläinen schnetzeltes on valmiina. Nyt meillä on aito saksalainen ruoka. Tämä maistuu.